Pelaaja oikealla aukiolla. Tulossa meitä kohti. Aika lähellä 50 metriä. Okei. Mä en näe sitä kyllä. Ai niin suoraan eessä vai? Oikealla. Mä en tiedä pronea tähän nyt jo. Mä en näe mitään. Tulee siinä kuusikkoon. Joo. Saitte se? Joo. Hitattu. Kuoli jo. Ai, se on lisää. Niin oli. Tippu. Ootko toi? Ai vittu, mua mut tippu. Kuka ampuu? Mua. Siis mä ammun Villeen nyt. Ville Joku teistä ampuu vissiin mua. Ville. Kun sä sanoit, että lisää vittu. Onks vielä? No ei me vittu olla tapettu kuin yksi. Mä tapoin yhden. Tuolla menee joku. No, on se minä nyt? Onks se Ville? Ysähy. Pysähdy nyt, mut vittu. Joo, no niin hyvä. Siis mä tiputin yhden. Joo. No kuoliko se vittu? Joo, kuoli. Ai. No mä en nähnyt kuin yhden, niin sit joku sanoi, että lisää. Kun joku sanoi, että joku tippui jo. Joo, se tippu mitä sammui. Niin, mutta mä tiputin se vasta sen jälkeen, tässä se on. Eli siis, kuka vittu siinä tippuu välissä mukamas? Ei kun se oli tää, mä näin kun se tippuu. Se varmaan sun kuvasta tippuu sit myöhemmin, koska mä näin kun se tippuu. Siis kun ammuist kerran Scoutilla. En mä muista. Joo, mä ammuin mut siis siinä oli helvetistä aikaa sen jälkeen, kun mä ammuist kerran, niin sit mä ammuin vielä niinku 5 sekuntia. Pelaaja oikealla aukiolla. Tulossa meitä kohti. Aika lähellä 50 metriä. Okei. Mä en näe sitä kyllä. Ai niin suoraan eessä vai? Oikealla. Mä en tiedä pronea tähän nyt jo. Mä en näe mitään. Tulee siinä kuusikkoon. Joo. Saitte se? Joo. Hitattu. Kuoli jo. Ai, se on lisää. Niin oli. Tippu. Ootko toi? Ai vittu, mua mut tippu. Kuka ampuu? Mua. Siis mä ammun Villeen nyt. Joku teistä ampuu vissiin mua. Kun sä sanoit, että lisää vittu. Onks vielä? No ei me vittu olla tapettu kuin yksi. Mä tapoin yhden. Tuolla menee joku. No, on se minä nyt? Onks se Ville? Ysähy. Pysähdy nyt, mut vittu. Joo, no niin hyvä. Siis mä tiputin yhden. Joo. No kuoliko se vittu? Joo, kuoli. Ai. No mä en nähnyt kuin yhden, niin sit joku sanoi, että lisää. Kun joku sanoi, että joku tippui jo. Joo, se tippu mitä sammui. Niin, mutta mä tiputin se vasta sen jälkeen, tässä se on. Eli siis, kuka vittu siinä tippuu välissä mukamas? Ei kun se oli tää, mä näin kun se tippuu. Se varmaan sun kuvasta tippuu sit myöhemmin, koska mä näin kun se tippuu. Siis kun ammuist kerran Scoutilla. En mä muista. Joo, mä mut siis siinä oli helvetistä aikaa sen jälkeen, kun mä ammuist kerran, niin sit mä ammuin vielä niinku 5 sekuntia. Pelaaja oikealla aukiolla. Tulossa meitä kohti. Aika lähellä 50 metriä. Okei. Mä en näe sitä kyllä. Ai niin suoraan eessä vai? Oikealla. Mä en tiedä pronea tähän nyt jo. Mä en näe mitään. Tulee siinä kuusikkoon. Joo. Saitte se? Joo. Hitattu. Kuoli jo. Ai, se on lisää. Niin oli. Tippu. Ootko toi? Ai vittu, mua mut tippu. Kuka ampuu? Mua. Siis mä ammun Villeen nyt. Joku teistä ampuu vissiin mua. Kun sä sanoit, että lisää vittu. Onks vielä? No ei me vittu olla tapettu kuin yksi. Mä tapoin yhden. Tuolla menee joku. No, on se minä nyt? Onks se Ville? Ysähy. Pysähdy nyt, mut vittu. Joo, no niin hyvä. Siis mä tiputin yhden. Joo. No kuoliko se vittu? Joo, kuoli. Ai. No mä en nähnyt kuin yhden, niin sit joku sanoi, että lisää. Kun joku sanoi, että joku tippui jo. Joo, se tippu mitä sammui. Niin, mutta mä tiputin se vasta sen jälkeen, tässä se on. Eli siis, kuka vittu siinä tippuu välissä mukamas? Ei kun se oli tää, mä näin kun se tippuu. Se varmaan sun kuvasta tippuu sit myöhemmin, koska mä näin kun se tippuu. Siis kun ammuist kerran Scoutilla. En mä muista. Joo, mä ammuin mut siis siinä oli helvetistä aikaa sen jälkeen, kun mä ammuist kerran, niin sit mä ammuin vielä niinku 5 sekuntia. Pelaaja oikealla aukiolla. Tulossa meitä kohti. Aika lähellä 50 metriä. Okei. Mä en näe sitä kyllä. Ai niin suoraan eessä vai? Oikealta. Mä en tiedä pronea tähän nyt jo. Mä en näe mitään. Tulee siinä kuusikkoon. Joo. Saitte se? Joo. Hitattu. Kuoli jo. Ai, se on lisää. Niin oli. Tippu. Ootko toi? Ai vittu, mua mut tippu. Kuka ampuu? Mua. Siis mä ammun Villeen nyt. Joku teistä ampuu vissiin mua. Kun sä sanoit, että lisää vittu. Onks vielä? No ei me vittu olla tapettu kuin yksi.
Mä tapoin yhden. Tuolla menee joku. No, on se minä nyt. Onks se Ville? Ysähy. Pysähdy Joo. nytten, mut vittu. Joo, no niin, hyvä. Ei Siis niin, mä tiputin yhden. Joo, No kuoliko se vittu? joo, kuoli. Ai. No mä en nähnyt kuin yhden, niin joku sanoi, että lisää. Kun joku sanoi, että joku tippui jo. Joo, se tippui mitä sammuit. Joo. Niin, mutta mä tiputin se vasta sen jälkeen, tässä se on. Eli siis, kuka vittu siinä tippuu välissä mukamas? Ei kun se oli tää. Mä näin kun se tippui. Se ei varmaan sun kuvasta tippui sit myöhemmin, koska mä näin kun se tippui. Siis kun ammuist kerran Scoutilla. En mä muista. Joo, mä Mut ammuin siis tällä siinä oli jo PK:lla helvetistä sitä aikaa sen yhden jälkeen, kerran. kun mä ammuist kerran, niin sit mä ammuin vielä niinku 5